我这下都放了明明给他打打一个被门挖回去了玩意儿。Tuohan isänkin löytyi. Heitähän nyt kerran ainakin. Oli jotakin puhe siitä merkistä, mutta niin saanut selvää, että mitä se selittää. Alisalla on sulle merkkiä, mutta ne ei ole kuoressa eikä niissä ole leimoja, mutta merkkiä on. No joo, no sekin. Ja joku semmonen kirjoittaa kuoreen nimiä. Äitänsä toi justiin, että ne tuli. Joo, ne tuli Aattajoukana tuli niinku Rajanairilla Lappeenrantaan Italiasta, koska ne tuli sen kautta suurin. Ja tota, kyllä raha pystyy mukaan nyt. No ei se nyt ole yhden päivän asia. Se on hirveästi. Siinä niin 7-8 vuotta kun rupeaa vasta menee nolluun. Niin. Ei ne elää niin paljon. Jos on vaan mahdollisimman iso tiistelumuokki. Niin miekin on, että se on vaan. Thank you.
lähden. Kato niitä kuviohyppyjä ennätyksiä yrittää rikkoa. Joo, joo. Siinä on, niin en tiedä paljon se on se lakikorkeus on, mutta helvetin korkeus. Siihen mahtui porukka. Siinä 15.